Hyvää huomenta. Huomenta päivää. Sullekin. Mä ajattelin eka, no siinä vlogissa mä ajattelin, että mä kuvaan tältä päivältä vlogia. Sitten mä ajattelin, että mä en kuvaa, että mulla ei tule liikaa hommaa. Mut sit mä ajattelin, että ei se kuvaaminen silti haittaa, jos mulla on siellä aikaa, että mä kokeilen. Mulla on tosi hyperventilaatio-olo tällä hetkellä. Mä tärisen enkin pysy paikallani. Mulla pyörii ohjelmaa telkkarissa, musta tuntuu, että tiedäks mä vaan dopamiinimainaan tällä hetkellä kaikkialta sitä, vaikka mun pitäis oikeesti ottaa rauhoittaa hengittyä tyyli meditoida tai pitäis. Mut mä en jaksa, mä en malta, mä haluan, en mä tiedä mitä mä haluan, joka on se ongelma. Näin. En osaa olla. Just tämmöstä tulee aina välillä. Mulla on lähtö sinne keikkaa paikalle päin tossa jonkun tunnin päästä. Mä uskon, että mä saan tän hyperventilaatio-olon pois. Mä aloin heti tikkailla yhtäkkiä, kun tää mä aloin kuvaa. Tää on nyt tosiaan. Mä en tikkaile näin paljon yleensä, normisti. Vähän jännittää. Mä päätin testaa, että kun mä oon nukkunut jonkun tai tosi huonosti tuon mun sängyssä, nyt ei jonkun aikaa, en mä tiedä, vähän levottomasti ja näin. Niin mä testin siitä, jos mä täytän mun tämmösen ilmapatjan tohon lattialle ja nukun painopeiton kanssa siinä. Että auttaisiko sitä. Mä nukuin koko yön täysin yhtenäisesti, ei herännyt kertaakaan. Ja nukuin reilu 8 tuntia helposti. Toki mä heräsin silti joku 7:15, koska mä menin ennen 11 nukkuun. Sille ei voi mitään. Ja aikaisin nukkuminen on aina hyvä. Aina hyvä. Mut ennen 9 ei saa silti mennä nukkuun. Sitten on liian aikaisin. Meillä on silloin jotkut chanchikit ja tämmöset 12. Katsotaan mitä tässä tulee. Mä mietin, otanko mä tuon järjestelmän mukaan vai ei. Mä aikaan, joo, halusin mut. Koska mitä mä siellä teen, jos mä en kuvaa siellä, niin mitä mä siellä teen siellä? En mä tiedä, voi ottaa promokuvia itselleni tai jostain johonkin portfolioon jotain kuvia. Ja sit tässä on vielä se, että mulla ei ole hirveän, tai ainakin musta tuntuu, että mä en spesifisti ole hirveän levoton sen keikan takia. Vaan että on vaan ihan yleinen aamulevottomuus sieltä mulla on. En kyllä kierkkää, että eikö se keikka vähän levottomuutta lisäisi tähän aamuun. Mutta hyvä aamu tulee, tänään on tosiaan lauantai. 28. päivä syyskuuta. Nyt kun mä nyt päätin, että mä nyt vlogaankin tältä päivää ainakin sen mitä jaksan, niin vlogailen tältä päivältä. Tää on se mun vaatepenkki, jolle kasaantuu vaatteita tai sohvan nurkka tai lattialla huoneen nurkka tai mikäli jokaisella on se oma, mihin se ne vaatteet kasaantuu. Ja tämän päivän haaste on se, että koska kuvauskeikalla kuvaajalla pitää olla mustat vaatteet itseään. Et hirveen ole erottuva siellä, niin mikä on mun mustin vaate? Koska mulla on mustia vaatteita, niin kuin housut löytyy, mutta paita. Koska mulla on kaikissa joku selkäprintti tai jotain tämmöstä, niin mikä on pienin, niin on se, mikä täytyy mennä. Et eka vaihtoehto on Luttoklubi. Tässä on kyllä tommonen edessä. Mä kans mietin, että mulla on yksi sellainen musta harmaa flanelli ja vihreä musta flanelli. Et niitä kans miettiä, että menisikö. Mulla on pari protuhupparia, mutta niissä on selässä just valkoisella ne printit. Meneekö ne? Sitten mulla on tää, mutta tässä sitten taas on takaa näin pitkälti tää. Niin musta tuntuu jopa, että toi luuttiklubipaita on tähän se soveliain. Mulla ei tosiaan hirveästi edes vaatteita. Tai mun mielestä tää ei oo hirveän määrä vaatteita. Tämmönen. Tossa on niinku pitkäjäiset hupparit, housut. Esim. Mulla on niinku täysin mustaa. Jos mulla on ylenpaita, niin se kyllä herättää enemmän huomioon kuin mikään noista muista. Niin mikä näistä on safeen vaihtoehto? Musta tuntuu, että mitä myös miettii silleen, että jos tulee kuuma, niin se on jollut pois otettavissa. Ehkä se on se protuhuppari? Tämmönen protuhuppari. Siinä on toi niinku selkäprintti. Toi vähän silleen. Mä otan ilmapattion tohon muuten lattialle, koska mä kyllä tuun niin nukkuu varmaan sen sille ensi yön, kun mä nukuin siinä niin hyvin. Mä nukun muutaman yön tolla varmaan. Ja kato, jos tohon taas tottuis. Mä en tiedä mikä homma, mut ainakin minä kun paremmin, niin se on tärkein. Mulla on kaikissa jotain kuvaa, ei mulla blänkkejä paitoja. Blänkit paidat on tyylisiä paitoja. Alapaidaksi mä nyt päädyin ottaa tän. Mä en vielä päättänyt sitä, minkä mä laitan tän päälle, mutta käyn mä sen kohta päätän. Ei se ole myöskään niin tarkka, että onko se niin koko musta ja tälleen. Varmaan toi protuhuppari on ihan jees. Plus voidaan shouttaa protu. Kello on nyt 11:03, kun tää 10 minuutin sisään about lähtee. Mutta niin mä taisin vasta nyt, että nyt on se soundcheck-aika, ei esitysaika. Mä käyn tässä välissä vielä himas. Ei mun nyt tarvi olla mustat vaatteet täysin vielä. Et mähän voin vielä kysyä, että onks tää tarpeeksi niinku musta. Tämmöset puuvilapellava housut, mä otan tän protuhuppari. Mä mietin ottaa se järkkäni mukaan, mutta eihän mä nyt en ole sitä takaa. Mä otan siis illalle mukaan, koska en mä luulis sitä nyt tarvii vaan
vai tarviinko? Voinko mä tarvita sitä? Mä en tiedä yhtään. Ehkä mä en sitä nyt tarvii, niin mä menen ilman sitä. Sitten mä otan sen illalla mukaan. Tämä olkoon hyvä. Mä otan tämän pannan tänään. Mä oon käyttänyt tätä niin paljon himassa, että otan tämän tänään messiin. Ei ainakaan hiukset tiedä. Mä en yhtään tiedä. Tää on mun logiikka. Keikka. Kuvaus. Keikka. Mutta ehkä mä selviin. Mun pitää lähteä. Mä sit kusetinkin, mä otinkin järkkärin mukaan tosi extemporea sit siinä ovesta lähtiessä. Haisen nopee. Nyt mä kävelen junalle ja sit junalla Helsingin keskustaan Chunky Vegan ravintolaan, jossa olisi se keikka. Jännää. Mielenkiintoista, mutta siellä on hyvä ilmapiiri. Mä tiedän sen, että tää menee hyvin. Mä tiedän osaavani, mä tiedän pystyväni. Muuten mua ei tähän olla otettukaan. Niin hyvin tää menee. Pitää vaan luottaa itteensä. Muuten ei pääse eteenpäin missään, jos aina on niin epävarma ja jännittää liikaa. Katsotaan, pääsinkö sisään. Mielenkiintoista. A few moments later. Erittäin mielenkiintoista hommaa. Nyt on lähdin tuolla illalla takas 7:00. Kun me vedettiin soundcheckia tämmöstä, niin ei vaeltu tai näin. Oli parempi vaan pitää puhelin taskussa ja hoitaa hommia. Ja täydyin ottaa kans keikkavalokuvaushommaa vähän. Koska mulla oli tää järkkärin mukana ainakin omasta mielestäni yllätyin kuinka hyvin. Sainkin kuvattua valokuvia. Sen näiden odotin mun järkkäritaidoilla. Sit himaa, sit mä syön ja koitin vähän nollata aivoja. Ja hyvä, tosi hauskaa ja mielenkiintoinen ilta tulee. Mulla on tosi paljon kyllä vielä harjoiteltavaa tämmöisissä keikkahommissa. Etenkin se, mulla on tosi paha tapa infotumpata paljon. En tiedä, oletteko huomanneet, mutta tai ette välttämättä, kun mä olen edittipöydällä huomaan sen ja leikkaan pois ihan hirveästi kaikkea ylimääräistä. Niin huomaan niin mun huomioivani asian, että tämä on tämmöinen tilanne, jossa lähtisin nytten esimerkiksi jostain polvistaan infodumppaamaan, kun pitäisi jossain kuvaus spotissa mahdollisesti pyytää tai tämmöstä. Mut sit niin kun noteeraan sen tosi nopee, onneksi noteerasin nyt tosi nopee tuolla. Ja sit niin kun lyhensin sen varten kestävän storin silleen pariin lauseeseen tälleen, et muun polvet ei toimi. Onneksi näitä on hyvin harjoittavilla. Nytten meikin on päässyt taas jo. Aamupäivä meni hyvin siellä keikkapaikalla. Mä kanssa otin järkkärin kuvia, mutta koska ne oli soundcheckistä, niin mulle ei tähän varmaan heittää mitään. Mutta mä voin ehkä keikan jälkeisiä kuvia sit myöhemmin heittää tähän videon loppuun tai johonkin. Niin mä kuvaan toiselle artistille vähän valokuvia keikan ekasta biisistä, sit mä otan muuten video ja sitten Emilialle mä otan pelkästään video. Tosi hyvä meininki oli, vaikka alku vähän jännitti. Hyvä keikka tulee. Ei ole myöskään liian kuuma, niin uskon, että pöytävä hupparilla pärjää. Meillä oli valojen kanssa vähän ongelmia, niin saatiin ihan hyvin kyllä mietittyä ja hyvä tästä tulee. Tästä tulee tosi hyvä. Niin meikä syö tässä jossain välissä. Kello on nyt 14.39 ja mun pitää lähteä 7:00. Mulla on tässä aika hyvin aikaa, niin ehkä mä en syö vielä hetkeen kyllä. Tämmöinen on, mulla on kyllä vähän nälkä. Mutta tästä tulee tosi hyvä. Ja videon kuvauksesta löytyy mun yhteistiedot, jos kiinnostaa saada keikkakuvaa ja editoijaa. Jep, jos en osaa, voin opetella tai voitte opettaa. Ja jos taas tässäkin videossa olisi jotain, mitä voisin parantaa tai mikä näyttäisi paremmalta, niin kertokaa kommenteissa, koska haluan vinkkejä, että mä voin oppia. Nytten kello on taas jo 18. Kohta lähtee takas Helsinkiin. Mä päädyin kumiin siihen, että koska se huppu vähän häiritsi mua, niin mä otan tän. Koska siellä ei ollut hirveän kuuma, niin mä mietin, että mä otan flanellin tähän päälle. Mä nyt mietin kanssa, että mä otan pienen riskin. Siinä mielessä, että mun oikea polvi on ollut taas pitkästä aikaa reistailee ja mä en jaksa tietenkään ottaa polvitukea mukaan. Toivotaan, että menee hyvin. Musta tuntuu, että tää vlogi on ollut enemmänkin semmoista, että mä vaan kerron mun fiiliksiä tästä ympäriltä, mitä tapahtui tai tapahtuu, mutta ette näitä mitään. Ja todennäköisesti se tulee vaan se olemaan siellä silleen, koska mulla ei ole mitään aikaa eikä paikkaa kuvata tätä, niin tää on silleen side job. Miksi mä en syytä puhua enkkua, kun aina toi menee ihan pieleen, niin sit mä voin vaan sanoa suoraan suomennuksen, ja sit mä sanon, että tää on tämmönen sivutyö. Mä tykkään tästä vlogista, en voi lyhyempi kuin tosta hirviöstä, niin mä oon saanut ton viime vlogin just eilen leikattua, ja siinä on silti 20 minuuttia tavaraa, ja mä oon silleen, että mä en jaksa käyttää 20 minuuttia tavaraa enää läpi. Saattaa myös johtua siitä, että mua ärsyttää se, miten se mun edittisofta toimi. Mut sillä mä en voi nyt mitään. Mä siis sain sen toimii kyllä, mutta siinä piti säätää, niin sit meni hermoon siihen. Ja sit menee aina vähän motivaatio tietenkin, jos joutuu säätää ylimääräistä. Eikä pysty vaan tehdä siinä with the flow. Flow mukana, flown kanssa. Koitan nyt kans tätä mun puhelahjaa,
jos sellaista minulla jonkinlaista on, niin hyödyntää ja opetella uutta tekemällä näitä. Yes. Täällä on tämmöistä niinku uusien asioiden täyteiset pari viikkoa, kun viime viikolla mä kuvasin vlogia ja tällä viikolla me äänitettiin podcasti Iinan kanssa, eli mulla oli podcastis vieras. Jos et ole sitä kuunnellut, käy kuuntelemaan, se on todennäköisesti tullut keskiviikkoon. Jos mulla tulee vlogeja, ne tulee sunnuntaisin. Tai muita videoita. Mä en usko, että mulla tulee muita videoita ylipäätänsä. Mutta jos ne tulee, niin niitä tulee sunnuntaisin. Ainakin vlogeja, muita videoita, en tiedä. Ja jos mulla tulee podcasteja, niin ne tulee aina keskiviikkoisin. Tai ainakin näin mä koitan, koska... Nyt olisi se aika lähtöön. Joten otan kimpsuni ja kampsuni ja lähden Helsinkiin. Jippii! Tämä voi varmaan leikkaaviksi. Varmaan. Nyt olen valmis. Nyt otan ja lähden. Mä en yhtään tiedä, mitä tästä näkyy, mutta kuvauskeikka hoitettu, mä lähdin aika pikaisen tässä jo. Se loppu kello on 21.53. Mä totesin, että koska tää panta, mun pää ei tykkää tästä. Se vähän painaa ja mun pää rastuu. Ei silleen paljon, mutta smatis. Tai sit se on siitä, että mä en juonut tarpeeksi tai syönyt tarpeeksi tai jotain tämmöstä. Tosi hyvin meni ainakin omasta mielestäni ja tällä me saan ylläpidettyä meidän yrittäjyyttä. Mä ehkä laitan tähän, mulla ei noita videomateriaaleja välttämättä ole heittää tähän, mutta ainakin valokuvia. Jos niistä oli jotain hyviä, mitä otin, niin heitän tähän tossa ihan julmetunkukonelokki. Julmetunkukonelokki, latuukun päälle. Mä haluan tästä ohi. Ei, mä haluan tästä ohi. Se ei näyttäis kamerassa hirveen isolta. Ja mä haluan tää. Tämmönen minulta sitten tänään. Tässä on vielä paljon purettaa ja laulutetta pääsen kotiin. Tää on vieläkin tänne vlogi, ainakin omasta mielestäni. Sitten olen kotiin päässyt. Okei, pääsin jo hetki sitten. Mä kävin matkalla ostaa BK:t Burger Kingistä nuggetteja ranskalaisia, koska olen syönyt tasan yhden minun muistilani burgerin Burger Kingissä. Ja se maistui niin kuralta, että sydän enää tee. Mutta koska se oli matkan varrella, niin oli pakko ostaa ruokaa, koska se hiuspanta, mikä mulla oli, jonka lopulta otin, niin se tuotti meikälle vähän päänsärkyä, koska paino sillä järjestävästi. Niin sitten sattui vähän päähän. Mä lähdin tosiaan pahoittelut, jos jotakuta häiritsi, että se on tässä, mutta tämä on minun blogi. Mä tein vittu, mitä haluan. Okei, en ihan mitä haluaa, mutta... Niin mä lähdin tosiaan aika sit siihen heti, koska... No, se päänsärky ja ylipäätään väsy. Mä olin herännyt tänään kumminkin mitä 7.15 tai semmoista. Ne keikat meni tosi hyvin. Mä olin jotenkin niin tyytyväinen, miten ne meni. Mä omasta mielestäni muistin kaiken, hoidin kaiken, hyvällä laadulla vielä. Sitten mä otin vielä... Onneksi mä otin sen järkkärin mukaan silloin päivällä. Thank God! Ja onneksi mä otin sen nyt tässä illalla. Koska ainakin omasta mielestäni mä sain ihan helvetin hyviä kuvia Iidasta. Shout out Iida Alex. Käykää kuuntelemaan hänen bangerin musaa. Törkeen upeaa musiikkia tekee. Ja on erittäin hyvä mallikuvissa. Ja minusta olen erittäin hyvä. Okei, en sano erittäin hyvä. Se saattaa mennä vähän yli. Mutta ainakin mun mielestä mä sain otettua erittäin hyviä kuvia hänestä. Onnistuin omasta mielestäni aika hyvin. Mä oon niin ylpeä tästä, että mä otin tän keikan. Shoutoutit Iinalle, joka hommas mulle käytännössä tän keikan. Kiitos Emilia, kun otit mut tälle keikalle mukaan. Ja Iidalle, kun esiinny ja kaikille nyt keitit olikaan. Ja ai että. Ja keikalla tähän teette, jos on käytännössä mitään materiaaleja muuta kuin näitä hienoja valokuvia. Mun ajattelin enää toivon oikein tähän aikaan illasta. Etenkin Emilia, jos katsot tämän. Niin huomioi se, että vaikka en kertonut asioista, niin mä olin tänään, no mä olin hetken puolikkaalla ADHD-rakennuksella, eli fokus ei ole ollut ihan täydellinen. Musta tuntuu, että mun keskittymislääkkeiden vaikutus oli loppunut joskus silloin siitä. Mutta mä suoritin ihan vitun hyvin, mä hoidin hyperfokuksella kaiken purkkiin ja mun mielestä oikeesti tosi hyvin. Ja nyt mä taas kyselostan sitä, että mihin mä tarviin lääkkeitä, mutta sit mä muistan, mihin mä niitä tarviin. Mä päädyin, että mä hoidan huomenna vasta kaiken noin tekniset jutut, eli ne kuvien siirrot ja niin kuin paperihommat, laskutukset sun muut. No tietenkin, koska kello on mitä yli 10. Kello on nyt mittavalla 11. Ja syön Burger Kingia lattialla, niin ilman housuja. Siten en edes tarvinnut tietää. Tätä on niin kuin overshareaa teille muutenkin. Mun diploma ei kelpu. Olis pienestä 2. Ai että mikä lauantai. Jotenkin tosi upea päivä. Kaikista niistä jännityksistä ja aamun hyperventiloinnista ja mitä kaikkea tässä olikaan siitä, että mä lukuin täällä vitun ilmapatjalla huolimatta. Tai tää ilmapatja ansiosta varmaan. Tää päivä meni ihan vitun hyvin, koska mä ekaksikin lukuin tän päällä ihan vitun hyvin. Ja onneksi on mulla tässä lattialla, niin mun ei tarvi edes nähdä vaivaa ja kivetä tonne sänkyyn. Mä oon niin ihana ihminen.
Mä sain Burger Kingia jo. Mä sain kananuketteja ja ranskalaisia ilmalaksi. Ja telkkarissa tulee PMMP joku keikkamodelta, nakki ja muusi. Pointtini on se seuraavaksi, että erittäin suuri kiitos sinulle, joka katsoi tämän. Musta tuntuu jopa, että se edellinen vlogi oli vähän silleen jopa valehtelua, koska mulla oli tommoista hyperventilaatiota siellä taustalla. Ja niin kuin musta tuntuu, että mä näytin semmosia hyviä kohtia vaan taas. Ja hirveä highlight-elämää, jota se ei oo. Tää oli tämmönen highlight-päivä, joo. Mut mä kans näytin ne karut jutut. Tai en tiedä, onko ne karuja, mut silleen asiat, jotka on mun arjessa haasteena. Ja sitä, että kaikki ei ole helppoa. Vaikka tää päivä oli kyllä pitu helppo, ei ollut. Kiitos paljon, kun katsoitte videon. Anna peukkua ylä tai ala, miten itse tuntuu, että tää video ansaitsee. Ja kommentoi alle, jos jotain ajatuksia herää ikinä missään. Antakaa myös vinkkejä, miten voisin parantaa näitä videoita. Ja mitä haluatte nähdä mahdollisesti joskus. Kenen keikkaa mennään seuraavaksi kuvaamaan? Mä haluaisin päästä Cheekin keikkaa kuvaan, koska se on mahdottomin, mutta se olisi kans siistää. Hyvää yötä ja huomenta.